moi. Nyt on sitkeimmätkin vaalivalvojaisjuhlijat toipuneet loistavista kunnallisvaaleista, ja niistä minäkin ajattelin nyt puhua. Tässä vaiheessa näyttää siltä, että kaikki puolueet ovat voittaneet perussuomalaisia lukuun ottamatta, tai vähintään olleet tyytyväisiä omaan tulokseensa. Mutta kokoomuksessa ainakin ollaan tyytyväisiä. Jes, molemmat tavoitteemme ykköspuolue valtakunnassa ja Helsingin pormestarin paikka toteutuivat ylivoimaisesti. Ainoa yli 20% puolue ja Jan Vapaavuoren äänimäärä aivan mykistävä. Yes! Nyt on tärkeää, että meidän kaikki uudet valtuutetut, joita onnittelen, ja kaikki heidän tukiansa ryhtyvät kovaan työhön niiden tavoitteiden puolesta, joita meillä siellä kunnissa on. Tehdään parempi kunta, tehdään työntekoa ja yrittäjyyttä tukevia ratkaisuja. Vain tätä kautta voidaan turvata peruskoulu, voidaan turvata lukiot, voidaan turvata varhaiskasvatus. Vain työnteon ja yrittäjyyden tukemisella luodaan pohja sille, että palvelut voidaan saada hyviksi ja entistä paremmiksi. Lopuksi mulla on asiaa Ville Niinistölle, mutta sitä ennen kiinnitän huomiota siihen, että monet maahanmuuttajataustaiset ehdokkaat, somalialaiset, afganistanilaiset, pärjäsivät hienosti näissä kunnallisvaaleissa ja menivät läpi monessa kaupungissa. Tämä on aivan upea juttu kahdellakin tavalla. Ensinnäkin nämä maahanmuuttajataustaiset ehdokkaat osoittavat kaikille kantasuomalaisille, että he ovat fiksuja, järkeviä, hyviä päättäjiä. Mutta toiseksi he osoittavat omille taustayhteisölleen, että Suomi on ihmisarvoa, ihmisoikeuksia ja tasa-arvoa kunnioittava maa, jossa maahanmuuttajataustainen ehdokas voi tulla valituksi mihinkä tahansa korkeaan asemaan. Ja se on tärkeä viesti näille yhteisöille. Ai niin, asia Ville Niinistölle. Parhaimmat onnitteluni sinulle aivan upeasta ja historiallisesta vihreiden vaalivoitosta. Sinä, Ozan Yanar, Touko Aalto ja kumppanit, te olette tehneet tosi hyvää ja tuloksekasta oppositiopolitiikkaa ja sen seurauksena huikea vaalitulos, jota on vilpittömästi pakko ihailla. Tähän täysin poikkeukselliseen Ville Niinistön kehumiseen lopetan tällä kertaa ja toivotan kaikille oikein hyvää pääsiäistä. Moi!